Meillähän on käynnissä tässä tämmönen talon laajennusprojekti. Itsehän en kovin paljon mitään tässä niinku ole tehnyt, mutta seuraneitinä. Herran Jumala, päälle tulee. Hyvä, hyvin menee. Hienosti. Jaksaa. Mä kannustankin sitä tässä näin. Niin, se on tosi tärkeä työ. Tuohon yksi huone, tuohon toinen huone ja sitten tuonne reunaan tuonne tulee käytävä ja läpimeno tulee sisälle ja sitten tuonne tulee niinku ulko-ovi. Ja tästä ollaan kuvaamassa semmoista laajennusprojekti, vähän niin kuin videosarjaa YouTuben puolelle, niin pyritään sinne sitten aina laittamaan, aina kun saadaan edistettyä tätä. Sulla on niin jäätävät bassot, ettei kuule yhtään mitään. Älä aja mun päälle! Herran Jumala. Mitä? Sano Markus vaan. Niinkö? Niin. Eikö meillä toimittaa hyvin tällä, että mä oon näin seuraneitinä? No, voit sä tulla tänne kaivurinpuikkoonkin, jos haluat kokeilla. Ei, minun ei tarvitse, minulla on sisällä töitä. Mitä töitä? Kotitöitä. Okay. Tuleeko laajennuksesta hyvä? Paras.